Näen karnevaaleja, iloisia rytmejä, etelän ihmisten ilonpitoja. Niitä myydään meille yrmyköille. Katsokaa keinuvia lanteita, hyppikää värikkäinä ja hikisinä, taputtakaa ja tanssikaa. Olkaa ulospäin suuntautuneita ja tulkaa ulos ummehtuneista pirteistänne. Mutta ei se ole minua varten. Minä olen suomalainen, pimeässä syntynyt, lyhyen kesän lapsi. Tarvitsen rauhaa ja avaruutta ympärilleni. Pongot ja marakassit ja kuumat rytmit ovat ihmisille, joiden kodit lämpiävät suoralla auringonvalolla, eivätkä havupuulla. Kaikkina vuosituhansina takanamme olemme tämmöisiksi kasvaneet. Ja nyt tulee kaikenlaisia positiivisuushourioita, jotka käskevät meitä säteilemään ja olemaan energisiä. Me olemme kasvaneet tämmöisiksi. Metsämme ovat meidät muovanneet, sellaisiksi kuin olemme, sukupolvi kerrallaan. Oikein tai väärin, hyvin tai huonosti, se on tässä toisarvoista. Heimoani, kansaani ja maatani rakastan riippumatta mistään. Sen vähäpuheisuutta, juroja ilmeitä, rehellisiä kädenpuristuksia. Sen surumielistä hyväntahtoisuutta, sen melankoolista, vakavaa otetta olemiseen. Sen vainajain muistamista, palvonnan kaltaista. Sen rituaaleja ja luonnetta ja tapoja, huolimatta siitä, miten hyvin ne sopivat Eurooppaan ja maailmanmarkkinoille. Globalisoitukaa vaan niin perkeleesti, modernisoitukaa minkä mielenne tekee. Hyvin vähän minua kiinnostavat kosmopoliittien nenänvarsikatseet niskassani. Minä etsin lapsuuteni kadonnutta siniharmaata kaukometsää, kunnes löydän tai olen löytämättä. Mutta tuleville polville, lapsillemme, pyydän, ei kun käsken, että jättäisitte turvaksi ja kodiksi metsän ja kallion, Suomen ja Impivaaran.